Suu on messingillä, kun saa renulla ajella. Kyllä se on yhtä juhua. Lähdetäänpä kahtoo, miten se kulkee. Hikeä vaan pukkaa, kun ei mennä kesselin jaloista ehtiä poissa. Se tuo aurinko lämmittää sen verran kovasti. Joo, ei tullut murtokeikkaa, että se oli valelukossa tuo puomi. No joo, elikkä tohtii tulla. Joo. Telit nousee siitä, siinä on se pallonappi ja sen alla on semmonen pikku neliö oikealla kädellä lukon napi siinä. Oliko se vasemmalla puolella vähän siinä ylärivillä, niin siitä nousee telit, mutta kun paina molemmat, minä en muista kummasta se niistä nousi siinä. Au. Otappa nyt, en hoksaa mistä se nappi on. Siinä on semmonen nappi, missä on ympyrä, semmonen valkoinen pallukka. Sitten sen alla on toinen nappi, missä on vaan pieni neliö. Niin justi, joo. Mä tässä on tuo iso pallero alhaalla ja sen yläpuolella pieni neliö. Niin oli silleen päin. Ne painapa niihin, että syttyy oranssit valot, niin silloin pitää telitkin nousta sitten. Täällä on tullut kyllä vettä. No joo, kyllä ne toimii. Täällä on kyllä tullut vettä täällä. Vähän semmonen tuo paikotelle on ihan murskeella, mutta sitten on tommonen vähän liejunen tuo. Liejulla on sitten tuosta, missä ei ole mursketta. Topataanpa tähän. Tuolta mäen päältä käännytään sitten vasemmalle, niin jos se kesseli haluaa viedä kopterin tuonne ristaukseen, niin ootellaanpa tässä sen aikaa. Tuolla on vaararinne, tuolla ne on ne pinot sitten ja Ruotsissa konemiehet vetää se ihan tämmösiä melkein asuntoja tänne palstan laitoihin. En tiedä montakohan koneporukkaa, täällä onko 3 näitä koppiakin. Vähän vaikuttaa sitten isompi relokka. Sen verran tulee tuota tavaraa, että minä mietin, että niillä varmaan on ihan kalustoa. Kyllä. Tuossa on... Kopterihommia. Minä en ole näitä nähnytkään. Mulla ei ole näin hienoja systeemeitä. Vielä. Niin. Ne on tulossa vasta. Joo, eihän sitä tiedä ikinä. Että paljonko siinä on tuo, kuinka kaukana se sillä pystyy käymään? Vaan mä parhaimmillaan käynyt 2 kilometrin päässä, mutta se vaatii tosin semmoisen esteettömän maaston. Täällä saattaa olla tätä korkeuseroa, että ei lähetä kovin monen tunturin taakse. Ei me lähetä. Kyllä osaa takaisin kotiin, että se on sen verran fiksuttu. Joo. Siinä on oma näyttö siinä. Joo. Ei tarvi puhelinta virittää. Ei ole ihan mikään sattuu. Tuohon on justiin helppo tuolle, että ei tarvi yhdistellä ja sitten jos sattuu puhelu olemaan. Niin.
tässä noustaan tätä rinnettä ylös ja lähdetään sitten tonne vasemmalle. Ajellaanko vähän lähemmäs kääntöpaikkaa? Saatko nää jalliteltua sen kopterin tänne sitten? Kyllä se tuosta pikkuhiljaa tulee, kun vain kädet riittää tähän kaikkeen toimintaan. Tässä on sitten sulle nökkönen, mistä tehdään kuorma. Elikkä siinä on eka havukuitua, sitten tätä pikkutukkia, niin tuosta vaan näppäsee sitten kuorma. Kyllä, eli 6 parroa. Joo. Hyvä kääntöpaikka, mutta pitää vaan vähän varmaan peruuttaa mulla sitten, että sopii tuo toinen auto. Mahutaan niinku kohtaamaan tässä. Ootellaanko tässä se kopteri? Se on nyt jossain siinä sinun yläpuolella. Joo. Joko minä menen kääntämään? Voit sinä mennä ja niin. Mikä se nyt oli se punttinappi? Pitää sitä ehtiä. Se taitaa olla sinne alaspäin. Siinä on se painosiirtonappi, niin sinne alaspäin taisi, jos muistaa oikein. Jos laitat sen kuorma-ilmaiselle, niin sitten näkee niistä akselipainoista. Joo, se mulla on tuossa näytöllä. Onko se tuo ylempi nappi, että se painottaa etuvetävää ja takavetävän se keventi ja... Muuttiko se tuota tridemin painoa miksikään? Mä vois kokeilemaan tätä alempaa, että mitä tästä tapahtuu. Joo, kokeilepa sitä. Pohjapuita pyörähtänyt tuonne niin kauas, että ei yllä. Siihen vaan tulee näyttää, että normaali paino jakama, mutta tuohon nappiin ei syty mitään merkkivaloa. Hei, onko sulla ristilukko päällä? Kuittaapa eka se toinen painosiirto pois päältä ja sitten... Elikkä se sanoo, että normaali painon jakama. Sitten se pitäisi kyllä sen jälkeen ottaa se. Joo, ei nyt sen nosti tridemin ilmaan ja painottaa etuvetävää. Eli kyllä mä laittaisin tuon ylemmän napin päälle tässä tapauksessa. Joo, niin on. Joo, nyt se hakkee sen maksimaalisen painon vetoakselle, niin kokeilepa sitä justiin sitä toista. Joo, vaihtoehtoinen painon jakaminen. Siinä tuli oikein tuo puntin kuva, eli kokeillaanpa tällä nyt. Joo, minäpä käännän tuossa ja minä sitten peruutan tuonne syrjään, niin meillä pitää käydä tässä varmaan sen verran rinnakkain eka, että tänään voit lähteä tuolta oikean kautta tietenkin sitä kierrättää kanssa. Minä mahun tulemaan pois tuosta. Pyörähtääkö aivan ajamalla?
Pitäisikö mulla käyttää vähän suorassa? Minä pystyn sitä peruuttaa vähän pitemmälle tuonne. Ei tarvi sulla siirtyä. Oli se kyllä nippis-nappis tälläkin rippeliautolla tuo. Mahtuisiko sitä nytten menemään? Vaan löytää oikein pykälä ensin, niin kokeilla. Joo. Minä lähden heti karkuun, kunhan tästä mahuu. Elikkä nyt. Tarkoitus olisi vähän testata että tämä rippeliauto justiin pyörähti tuossa ajamalla, että miten se käy tuon. Kyllä se taitaa Renuukin ajamalla siitä pyörähtää. Eihän se ollutko ajella ympäri. Ei, tuostahan tuo vain kääntyili. Joo, se varmaan jonkun verran auttaa tuo nosturi suorana. No joo, ja nimenomaan tuo punttinappi päällä, että ei tuo alempi. Jep. Minä en muista, oliko siinä vanhemmassa Renussa, ne saattoi olla toisinpäin ne napit. Painotusnapit siinä. Nyt puotellaan telit alas ja Nyt se alkaa sitten se tuskasin vaihe. kyllähän se on. Minäkin olen tässä hyppinyt autosta toiseen, niin tiedän kyllä tuntee, että ei meillä ei kiire mihinkään. Että ei se tehdä rauhansa kuormat ja pitääkö se ekaan syö potut, minkälainen tilanne sulla on. Jos kehtaa täältä havupinon päästä ottaa, ne on vähän niinku havujen päällä tuossa, niin voisi olla parempi ottaa täältä havupinon päästä. Silloin otetaan siitä. Voihan sitä vähän purasta jotakin. Eihän tuo nyt mahoten nälkä ole, kun tuossa tullessa jyrsin leivän, mutta on niin jännä, ettei ole nälkäkin. Niin. Minä nappaan tästä. Minäkin syön vähän eväitä. Minä tästä otan tämän yhden pikkunäkön kyytin ja minä ajan sitten tuohon isommalle pinolle täyttämään. Niin otetaanpa tuossa vaikka joku povitaskupuhelu sitten, kun tehdään kuormaa, niin jos siltä tuntuu. No joo, pitää tuo kopteri ottaa tuota taivaalta, että se ei unohdu sinne. Joo. Mitä me tänään syötäisiin? Meillä on tämmöistä Keittohommia. keittohommia. Joo. Siinä ei varmaan tuossa nosturissa ole mitään. Se vaaka on siellä pikkurillillä. Joo. Hoksikko se. Kyllä mä sen sun videolla näin, mutta en mä sitä äsken puhunut. Joo. Ei se timprala siitä kuormat päälle. No joo. Kapu. Täytyy hipistellä noita vipuja sillä lailla hellän varovaksi. Käsiraudat ei tullut mukaan, että se joutuu piettämään ranteet kurissa nyt. Ei lähde olkapäistä se liike. Aika herkät tuntuu olevan tuolla. Mitä nyt sitä äsken käänsin, niin aika pienellä liikkeellä se lähti. Joo. Mutta nostossa oli hirveästi tyhjää. Niin onkin. Se on, kun ottaa paketistakin, niin minäkin ekalla kerralla. Minä, että kylläkään siinä jäniksen kuva on, mutta jonkun aikaa se ottaa sinne ennen kuin se lähtee. Että en tiedä, pitäisikö siinä olla sitten minimi isommalla, mutta enpä nyt hirveästi viitin ruveta säätämään. Niin. Vinkkejä otetaan vastaan sitten, miltä se kuulostaa sinusta. Ja se on ehkä pahiten se nykää se rytkyttää tuo taitto tämmössä, kun on korkea pino. Joo. Elikkä nostoa ei tarvitse käyttää, kun jos laittaa puita kyytiin, niin kääntää ja sitten kun se pitää oikasta ihan suoraksi tuo. Se on sopiva matala pino, niin
kun ei tarvitse taittoa paljon käyttää, niin saa siinä mennä ihan mukavasti. Niin. Tässä voi vähän rymähellä tonta. No, laitetaan kamera päälle ja lähetetään Keslalle terveisiä, että miksi tämä näin rynkyttää. Niin. Joo. Siellä on Renaultille on oma pino ja mulle on oma pino tässä. Minä tuon yhden pikkuerän nakkaan tuosta tuohon pohjalle, niin ei jää noita nökköjä sitten. Siinä muutama kourallinen on tuossa tullut tuolta tien toiselta puolelta. Nuo kärrynpankotkin eteen valmiiksi. Hienosti on mennyt kyllä tähän asti tämä päivä. Tuossa on vielä yllätykset eessä ja tässä askarellaan kuormat päälle ja sitä rattaa. Kuinkahan nuo on vähän pehmeän näköiset on nämä reunat tässä tiessä. Ja minä vähän tunnustelin, että minä tuossa ei jäänyt lautta-asentoon. Tässä jäi nyt ajoasentoon tuo alusta, niin tämä nyt vähän meinaa alustalla säätää vastaan. Katsotaanpa, jos me tämä nökkö tästä saataisiin nosteltua näillä, vaikka se ei ole lautta-asennossa tuo. No niin. No joo, heti jo sormi suussa, että ottaako tämä nosturi hytistä kuormauskierrokset vai pitääkö se laittaa autosta? Se pitää laittaa autosta. En muistanut sanoa, että se on sieltä kierrosnapista menee nuo tupenkiristimet päälle. Niin minä kuuntelin, että se lonkahti siihen malliin, että taas kiristäjät pelaamaan. Joo, eli autosta pitää. Ja mulla on ollut semmonen joku 8,5 siinä, että 900, 8,5-900 siinä. No joo. Unohtu sanoa tuo. Elikkä lähteekö se tästä plussasta vaan tuolta? Eikö tässä pitää... Joo. Se on vähän samanlainen kuin Volvossa. Sama oloinen Mysteeri, joo. Siellä on 8,5. Eiköhän se meille riitä, mä luulen. Se on, joo, se on siinä varmaan semmonen kohtuu tasainen käyttää vielä. Joo. Mullakin jäi tuo, tai vissiin kun käytiin sammuksissa, niin se ei puottanutkaan lautta-asentoon, niin tää tämä nökkö tästä urkkia vähän pussit suorana, kun se pinnistelee nyt vasten. Ja se tuo vaaka oli nyt ready, kun niin mä painoin kautta nollaus tehty, niin se... Joo. Joo, kun ei oo nimittäin Steelyardista mitään kokemuksia. Niin just. Joo, se on silloin valmis ja siinä on niitä nippuja, jos haluaa muuttaa. Oliko siinä 4 nippua pystyy niitä lastaamaan, mutta siinä ne vakioasetukset. Sitä vaihdetaan. Sillä ei ole tajuttu tehdäkään semmoista
minä kokeilin siihen tehdä semmoisen kokonaispainon vaaka, että siinä on 3 nippua ja 50 tonnia. Mutta se ei jostakin syystä se ei tallentanut sitä. Eli onko ne tuossa vasemmalla laajalla on ne niput, tässä on niinku 2 veturia ja 2 kärryä. Joo, justiin siitä, niin kosketusnäytöllä vaan pystyy valita eri nipun sitten jos haluaa. Ja siinä taisi olla ne veturiniput vielä vähän pienemmille painoille, että se alkaa sitä ylikuormaa herjaamaan sitten, jos se tulee ne tonnit täyteen siihen. Mutta sepä selviää tuossa sitten. Vaihdellaan nippuja sitten, jos... Kyllä on väliän tuntoinen tuohon vaakanappiin. Kyllä mullakin haetutti sitä alkuun, mutta nyt tuntuu, kun lähti tällä. Tässä se on tuossa peukalolla, että koko ajan irrottaa käen kahvasta. Että se on vähän kaukana, jos miettii, että pitää kouraa vaikka kääntää samalla. Niin. No joo. Vähän kaukana tuntuu olevan. Ilmastointia jos tarvii, ainakin tämä tuntuu, että melkein saisi laittaa tuon päälle. Niin. Jos mä olisin omassa nosturissa, niin mä potkasisin oveen auki, mutta Joo. Joo, nyt ei ole ötököitäkään vielä. Niin. Ei. Onko sulla ilmastointia siinä? Ei, kun siinä on se vesiviilet. Niin justi, joo. Sillähän ei tee niinku yhtään mitään sitä vesiviilettä. Niin justi, että se on ihan sama potkasta ovi auki. Laittaa ne rahat kansanterveyteen, kun laittaa vesiviilettä. Joo. Kyllä. Joo, se siitä, minäkään en ollut sitä, ei viime viikolla tarvinnut sitä ilmastointia, mutta tuossa eilettäin kokeilin, niin se lähtee siitä päälle siitä vasemman reunimaasta, jos laittaa siitä yläpuolelta sen vasemman reunimainen nappi, niin siitä lähti päälle ja sitten siinä on se puhaltimen nopeutta pystyy säätämään sitä oikealta. Niin, no vesiviile, niin hän tästäkin näkyy ja moi viile. Niin onko sekin vesiviile? On. Joo, niin justi. Minä katsoin, että mikähän ilmastointi tuo on tuossa. Joo, tuo ei ole oikea ilmastointi, vaan se on nimenomaan se... Siellä on tuolla seinän välissä semmonen vesisäiliö ja se täytetään ja sitten kun tuo laitetaan päälle, niin tuolla kattolla on semmonen suodati, vähän niinku olkia olisi täynnä ja se sinne kylvää sitä vettä ja se vaan sen läpi puhaltaa se ilma. No joo, ei maha 20 helteellä enää kovin huokaalla viileä. Ei. Joo. Mutta se on se välikausimalli. Niin. Että pärjää välikausina. Mitä? No joo, minä tämän yhden nökön tästä nakkelin kyytiin, niin minä nyt siirryn tuonne, saa puotettua lauttaaseen. Minä että en lähde siirtämään hyppäämään tuonne kapulalle, että minä nämä tästä nitkuttelen kyytiin. No joo. Miltä se muuten tuntuu? Kesla. No nämä kahvathan ne tuntuu Oululle, kun nämä on niin älyttömän heritä. Joo. Ei siinä paljon kestä retkahella koneita se. Ei. Kesselimestä ei tarvi saajella mesturia. Kyllä tällä saa puukkyyt.
Jo vain, jo vain. Lähetäpä nyt kyttelemään kahtomaan, miten se Klemtimmerikuormalle jaksaa mennä tuolla. Minäkin saan nuo lappuhommat tehtyä tuossa ajan tasalle. Niin. Ja kotia kohti ollaan jo menossa, niin ei paha. Ei ollenkaan paha. Hikeä vaan pukkaa, kun ei meinaa kesselin jaloista ehtiä poissa. Se tuo aurinko lämmittää sen verran kovasti. Katoppa varsi sitten tässä tuonne vasemmalle. Onkohan tulossa talavitie tuohon? On muuten kettinkin senssi, jos on. Tuossa on nuo pinot ja vähän niinku tielinja aukastu tuonne, mutta saattaa haetuttaa kettinkin, jos tuolta talavella ajetaan. En tiedä yhtään mikä kuvio tuossa on. Sen verran kovasti nostattelee tuonne vaaraan, että Joo, ihan on mielenkiintoisen näköinen, jos tuohon vaan talavitie tulee. saa varmaan olla hiekalla, että pysyy edes paikallaan kun lastaa. Mutta en tiedä yhtään. Voihan se olla, että ne juontaa ne mehtäkoneella vielä tuohon. Aikamoiset hommathan tossa, että saa tien tehtyä tuolla. Mahuttaiskohan me tässä olemaan peräkkäin, jos minä käyn juoksemassa tuon portin kiinni. Katsotaanpas. Jos minä otan keulan tänne. Mahuttaisko me tähän peräkkäin, jos minä käyn juokse sen portin kiinni? Mahuttaa. On särmäkuorma. Nui. Suu on messingillä, kun saa renulla ajella. Kyllä se on yhtä juhua. Lähdetäänpä kahtoo, miten se kulkee.
Miten se puotti vissiin tuossa mäessä vähän puotti kärryn perästä tasoja alas. Katsotaanpa nouseeko se ajotaso on nyt tässä. Niin sulla vai mulla vai molemmilla? Mulla, sulla taitaa pysyä aika hyvin se ajoasennossa. No joo, sulla pitkä läppä tulee vielä maata myöten ihan hipsiä. Joo, kyllä se nuo painot jo näyttää sinne, niin sanoppa jos se tossa vielä jonkun matkan päästä hipsii.